Joo, eli kontrollerin vaihto. Saadaan vähän tehoja tuon pyörään. Vanha sähköavusteinen pyörä tuommoinen. Niin katsotaanpa miten mä sen tein. No niin, puretaanpa tämä entinen täältä pois. Viime videossa mä näytin mikä tämä kontrolleri on. Normi. Täällä ei ole mitään speedivaihteita eikä tämmösiä. Täällä on aika turhia nyt. Vaihdetaan tämmöiseen. Otanpa tää entinen irti. Joo, tässä on nyt tämä, mikä tässä oli. 14 ampeeria. Mutta tässä ei ole tuota. Kaasulle, siis sille ampeerimäärälle mitä voi säätää. Ei ole muuta kuin tuommoisia. Tuossa on motorisensori hall. Tuossa on 3. Sitten tuossa on akselitunnisti ja näytölle. Tuo vaihdettiin tähän. Tuommoinen löytyi mulla kaapista. 2436 ja 13 amperia 250. Mutta tässä on tämä kaasu. Kaasulle saadaan erillinen säätö. Tuommoinen. Just noin. Ja tuosta menee nuo 3 vaihetta. Näitä muitahan me ei oikeastaan tarvita edes. Mitä täällä on? Näitä muistijohtoja. Sitten tässä on se motorhooli. Se nyt on tällä hetkellä veetty tuosta tuommoisella apikoliittimillä. Tuollain. Ja tuonne ihan vaan testimielessä. Sehän tosiaan toimii. Tuolla on sitten, siellä olisi vielä ne sensori ja jarru. Voitaisiin me se laittaa tietenkin vielä, mutta en usko, että tarvii. Laitetaan nuo tuo ihan pysyvästi. Otetaan johot poikki. Jommasta kummasta tai kummastakin. Tässä toimii tästä. Nyt tuo moottori. Oho. Jumalauta, se on äkeä. Ei se on hyvä näinkin. Ei jos se laittaisi tuonne ja ajattelin painaa tällä. Nyt ei oo kyllä kunnon liittimiä, niin mikähän me otetaan vaan raakasti kaikki johot poikki ja liitetään suoraan tuossa. Siitä hall sensori. Tässä on niin ohuet kyllä nämä johot, että voi herra jumala. Sitten pistetään vihreät, keltainen. No niin, siinä olisi nuo perusjutskat. Näitähän me nyt ei näitä muita tarvittais. Eli tämä nopeusääji eli kaasu tähän. Laitetaan nyt vaan tällainen tänne hollille punainen, vihreä ja musta. Täältä tuli tää punainen täältä kontrollerilta. Se menee mulla nyt tänne avaimelle. Ja sieltä tulee musta johto. Menee nyt tänne töpselille. Ja musta suoraan töpselille.
Nyt voitaisiin laittaa akku tuohon. Eli akku tuosta noin. Noin. Katsotaanpa, kun laitetaan tuosta virta päälle. Ei käy. Ei vielä mitään. Sitten meillä on nyt tämä kaasu täällä. Joo. Viu. Eli sitten tehdään hyppyjohtoa. Niin, siinä on hyppyjohto. Näkyykö? Mustan kanssa. Vaaleanpunaista. Hittaampi. Ei se auta mikään näistä. Mikähän me laitetaan tällä vaan tämä kassa. Niin nyt on meidän pitäisi sulvoa nämä kaikki johot tänne. Ja tuo kontrolli. Samalla. No niin, tämä on tämmönen sitten. Tämmönen. Ei muuta kuin poljetaan. Tuosta vaan kaasua. Täällä on ihan pappalokekin meidän. Tällä mennään sitten koko ajan. Ei tarvitse polkea. Aika hyvin pitää tuon vauhdin vaikka. No ei sitä tarvitkaan. No niin, siinähän se. Ei se nyt paljon vauhtia ainakaan tullut lisää, mutta ei tarvi polkia. Se on laturi, se on tuolla. Niin kuin saa oikean laturin. Ja tuolla. No, noin saatiin ainakin tommonen käsikaasu siihen ja toimiva peli. 80 pehkeeksi ihan hyvä. Ja kontrollierihan maksaa joku parikymppiä Kiinasta tilaa. 30 kulluinen. Vitosen tuo kaasu. Ja se on pikkusen yli 100 pyörätellä. Ihan hyvä.